Morjesta. Ei ole meikäläisen vesisyöttösysteemi paljon edistynyt. On ollut vähän siellä lämpöisiä päiviä, niin olen viettänyt niin sanottuja kissanpäiviä. Ei sentään kissaviikkoja, mutta kumminkin. Nyt hei, mä vähän virittelen tätä tonne jollakin tavalla ja akkuun pistetään johtoon. Päästään kokeilemaan, kuinka se terälle sumuttaa. Kattokaas, kun mulla on tässä tämmönen haavan tyvijuntti. Tää nyt mikään mahdottoman suuri on, mutta tehdään tähän kylälle tohon pojille semmonen hyppylankku, että ne pääsee pomppimaan tohon järveen. On siellä entinenkin lankku ollut. Se on oikein siellä kalliossa pultit, mihinkä se kiinni pistetään. Ja vettä ihan mahdottomasti alla, että kyllä voi tehdä vaikka minkälaisia hyppysuorituksia. Niin kyllähän pojilla nyt lankku täytyy olla. Mutta hei, jää terä pyörimään ja otetaan puru välistä pois. Olisi kyllä parempi pistää teipillä tähän kiinni kuin tällä nippusiteellä. Katsotaan, jos multa löytyisi vähän edistysnauhaa. Kattokaas, kun löytyy ihan perinteistä erkkaa. Tällä on hyvä lähteä liikenteeseen. Tosta pyöritetään se tohon noin kiinni. Noin, se on hyvä siinä. Tää vielä katsotaan, ettei se mene tonne ehkä remmien väliin. Nippusiteellä ne vaan löysästi, ne ei lähde vaeltaa. Näin se menee hyvin.
No niin, tämmönen sahu tällä kertaa. Kuulkaa, olihan se veden lentäminen, eihän se mennyt edes terälle, mut sinne päin. Ei oo hyvä systeemi tällä. Kyllä se terähuiku vähän veistä vettä minne sattui, mutta tiedättekö mitä? Ei muuta kuin leukarintaa ja kohti uusia pettymyksiä rakennetaan seuraava. Täytyy varmaan se sinne kotelon puolelle tehdä ihan suosissa. On mulla semmonen joskus ennenkin tullut rakennettua. Mutta hei, tässä on nää ponnahduslankut. Kuulkaa, hienot tuli. Kyllä näistä kelpaa tehdä hyppyponnahduslautaa. Siitä on kyllä nuorten hieno hyppiä. Miksei tietysti vähän vanhempienkin. Olisi sekin kyllä videon paikka, kun meinaa soutuveneellä viedä nää tonne 1,5 kilometrin päähän ja veneestä käsin asentaa sinne kalliolle. Mutta voi olla parempi, ettei lähdetä mukaan, että siellä voi olla sen paljon ärräpäitä, että meitä rupeaa punastuttaa. Mutta tämmöistä tällä kertaa ja ensi kerralla uudet vesileikit. Se on morjesta!